Suomalaiset dokumentaristit ovat käyneet vaarallisilla vesillä. Tämä ennakkomainos tekeillä olevasta dokumentista Somalian merirosvoista antaa hyvän käsityksen maailman kriisipesäkkeistä, missä kuvaajat tekevät työtä henkensä kaupalla ja minne harvoilla on edes pääsy. Vaarallista kuvausmatkaa oli valmisteltu pitkään Suomesta käsin täkäläisten somalikontaktien myötävaikutuksella. Tammikuussa kuvaaja Jussi Arhinmäki vihdoin saapui paikalliselle lentokentälle Somaliassa, mistä matka jatkui. Meillä oli yksi auto aina tiedustelussa, semmoisen 10-20 kilometriä etupäässä, että tuleeko siellä ihmeitä. Sitten meillä oli yksi auto edessä, missä oli 5 ja AK-47 kanssa ja meidän auto keskellä ja sitten toinen auto perässä, missä oli 5 ja AK-47 kanssa. Ja semmoisella karavaanilla me sitten liikuskeltiin siellä. Merirosvojen piilopaikkaan saavuttua Arhinmäen omien turvamiesten oli jäätävä talon ulkopuolelle, jonka he kuitenkin piirittivät kaiken varalta. This is a very weird situation. We have to take all the mobile phones out of the security guards, otherwise so we don't want any surprises. Because anytime you can catch a bullet in this part of area, as you can see, everybody is loaded. Minkälainen se ensikontakti oli merirosvojen kanssa? No sanotaanko näin, että mä odotin tämmöisiä niin kuin testosteronia puhkuvia teinejä, mitä siellä on aika paljon, mutta meidän onnekseen saatiin sitten tämmöisiä vähän niin kuin vanhempia herrasmiehiä, jotka sitten pystyivät valottamaan aika hyvin tätä merirosvouksen historiaa ja mistä se lähti ja mitä se nyt on sitten tänä päivänä. Merirosvot halusivat kertoa siitä, kuinka ulkomaisten alusten ryöstökalastus ja ongelmajätteiden upottaminen Somalian rannikolle vei elinkeinon paikallisilta kalastajilta, joista tuli sitten merirosvoja. Uskotko täysin tähän sosiaalisen oikeudenmukaisuuden tarinaan? Onhan siinä tiettyä Robin Hood-maisuutta, että kun mä olin siellä, niin kyllä mä huomasin, että koko ajan siellä rakennetaan jotain uutta. Ja mä asustelinkin hotellissa, mikä oli niin kuin piraattirahalla rakennettu ja rakennettiin yhä. Niin onhan toi tietyllä tavalla se kyllä luo työpaikkoja ja uutta perustaa, että kyllähän aikanaan siis Miamikin rakennettiin kokaiinirahoilla, tosin sitten se touhu siellä sitten loppui ja eihän tiedä kuinka kauan tuotakaan jatkuu. Kaikki haastatellut merirosvot eivät kuitenkaan suhtaudu varauksettomasti lunnasrahoilla rikastumiseen, sillä perinteinen somaliyhteisö ei välttämättä katso sitä hyvällä. Vaurastunut merirosvo saa myös itse pelätä henkensä puolesta. Sen sijaan nuoria, joille tulevaisuudella ei ole paljoa tarjottavaa, merirosvous vetää puoleensa. Merirosvot kertovat, että palkkiot laivan kaappausoperaatiosta vaihtelevat $100,000 $500. Suurimman palkkion saa ensimmäisenä laivaan noussut, joka on suurimmassa vaarassa tulla ammutuksi. Vaikka länsimaat ovat lähettäneet sota-aluksia Somalian vesille, siellä on tälläkin hetkellä parisenkymmentä merirosvojen kaappaamaa laivaa, joissa on 300 miehistön jäsentä panttivankeina. Ei me ihan niin kuin kaappauksessa ei oltu mukana. Ja siitä nyt sitten, vaikka se sitä sivusta seuraisi, niin siitä aika pitkä kakku tulisi, jos heidän mukaan lähtisi kaappaamaan. Tämmöistä operaatiota meillä ei ollut. Myös Arhinmäen somalialainen avustaja sai yhteydenottoja päivittäin paikallisen väestön taholta, josko Arhinmäki voitaisiin kaapata. Taas päästään siihen, että kun se on kohtuullisen köyhä maa, niin siellä valkoinen mies hienon kameran kanssa, niin sieltä sitten esitettiin tälle mun ystävälle Abdille useampaa kertaa, että antakaa valkoinen mies tänne, että siitä saa hyvät lunnasrahat, mutta onneksi nyt näin ei pääse tapahtumaan. Arhinmäki on lähdössä vielä uudestaan kuvaamaan Somaliaan, mutta kuvauskohteista hän vaikenee. Turvallista matkaa Arhinmäelle. Tekeillä on siis ainutlaatuinen merirosvodokumentti. 45 minuuttia jatkaa uusin tarinoin jälleen ensi keskiviikkona, eli nähdään viikon kuluttua. Hei!